Sunnuntai tulilla. Sain työpaikan kokilta verilettuja tällaisen pienen sankollisen nytte, niin ei valmisteta sen ihmeenpäivästä tällä kertaa. Vaan katsellaan tätä airfryerin paistamisjuttua nyt jonkin verran. Eli tässä on tämä airfryerin paisto-osa. Laitetaan lihat ja muut tuonne. Ja siellä alla on tällainen pohjallinen nyt sitten, jossa on näitä reikiä. Kaupassa myydään semmosia vuokia, jotka voi laittaa tähän päälle. Niin nehän peittää sitten nämä reijät tästä. Niin se ei toimi täältä alapuolelta sitten toi airfryerin lämpö tulee täältä ylhäältä puhaltaa ja menee täältä pohjan kautta ja täältä nousee sitten. Niin nämä vuokathan tukkii nämä reijät. Ei kannata niitäkään käyttää eikä mitään muuta. Vaan ihan vaan tähän laitetaan tää sapuskaa nytte. Näin tämä toimii. Siihen ei passaa kovin kauheasti peittää näitä reikiä. Se on jätettävä tälleen. Nyt se toimii, se ilma puhaltaa täältä ylhäältä päin ja menee tänne alle ja tulee sitten täältä taas. Tälle. Ei enempää.